Mun nimi on... Mun nimi on Tarra Haamu ASMR. Joo. Mä tiedän, että tää laatu on tosi paska. Mä teen joulun jälkeen semmosen hyvän videon, jossa on hyvä audio. Ja tälleen. Ja silloin mä näytän mun naamunkin. Mut nyt mä en pysty. Okei. Ja mun idoleita oli siis Assi ASMR ja kuka se oli? Sara ASMR, ne on suomalaisia, ne on tosi kivoja tyyppejä, mä tykkään niiltä. Hei, missä se tikku on? Tuli. Tää on ollut mun lompakko, mä en nyt oikein näe mitään, mutta ei se haittaa. Koska tää on tällaista, okei. Tää on mun lompakko. Mä en tiedä kuuletteko te mitään, mutta kuulet sellaisen kaapulta. Kato. Musta tuntuu, ei tämä. Mä en näe mitään. Mitä? Oikeesti? Ei kukaan nähnyt sitä. Okei. Elikkä. Oikeesti mä yritän tehdä hyvää videota, niin ihan oikeesti. Joo. Mut ensi videossa tulee olemaan niin hyvä. Niin, okei. Niin. Joo. Ota hetki. Oottakaa hetki, mä haen parfyymi. Okei. Missä se hajumäsi oli? Arvan mitä, tää tuntuu joltain niinku 7-vuotiaan Kaapon videolta, joka ei tiedä mitään. Oota, mennään tässä. Joo, jatketaan Kaapolla. Tää on tämmönen, okei, lähti päähän. Nicki Minaj, okei, joo. Korpinen tykkästä. Okei. Okei, te saitte vähän anakondaa noin. Kuuluuko? Mitkä tässä on? Hei, oota. Vasta. Piutu. Okei. Syy ekanakin. Ei kato vittu. Nyt lähti taas. Kuva niin. Mun on pakko silti painaa jossain vaiheessa tosta. Mä haluan lopettaa tän videosta. En oo vissu. Mun pakko lopettaa. Se ei kuitenkin paska. Mutta jos mä et paina siitä, miten se voi tallettua? Okei, jatkuu. Tää on vähän paskan, ei se mitään. Saat tästä. Koti. Nyt soittaa pizzakuski. Okei, mun pitää mennä. Tää oli tässä, mut ensi video on hyvä. Moikka! Ei. Mut miten mä saan tän pois? Mä en näe.